Tervetuloa seuraamaan Matusvaren härvellit. Ja tänään me nyt sitten vihdoin ja viimein me jatkamme sellaista yhtä vanhaa projektia, minkä mä aloitin. Jos aikaisemmin se oli V-Logissa tosin, oli Crossfire-projekti. Ja no täytyy sanoa, että se projekti ei edennyt hirveän pitkään, koska mä en saanut virtalähdettä. Nyt se virtalähde on vihdoin saatu tänne paikan päälle. Joten mä aloitan sen tavallaan alusta, eli siis se on pyörinyt tuolla varastoissa. Mulla on täällä lisää kaikkea kivaa kilkettä, mikä on tulossa sinne kiinni. Mulla on virtalähde, mulla on täällä tämmönen, saaks mä sitä teille näytettyä, mä oon korjata Sampioisen kameraa tosta. Tule! Irtoa! Mitä siinä nyt on kiinni? Johdonpätkää ja kaikkee tapinaa nyt aivan hirveästi. No niin, hyvä. Tällainen, mikäs tää on? Tämä on tosi laadukas Arctic Blue, mut hei, tää oli halpa. Ei ehkä hyvä, mutta ehkä ainakin halpa. 850 wattin, luulisin, että jaksaa pyörittää pari näytönohjain siinä sivussa. Se, että miten mä kaapeloitten sen, niin on ihan asia erikseen, koska mä just tässä katselin, että eipäs täällä nyt ainakaan ihan liiemmin paljon ole sille kahdelle näytönohjaimelle varattu lisävirtapaikkoja. Ainakaan näyttäisi ihan hirveästi siltä, että semmoista olisi täällä kauheasti. Että. Mutta ei se mitään, mä teen sit custom made jutun siihen, jos ei se mene. Sitten, koska tuohon vehkeeseen tulee tuulettimia, ja mä esittelen sen laitteen tässä sitten vielä, että te näette, mistä on kyse. Niin minä hommasin siihen tuulettimiin vielä sitten tällaisen hienon kikkareen. Siinä on ohjausmoduli 6 tuo tuulettimelle. Se, että miten mä saan tämän sovitettua tohon virtalähteeseen tai ylipäätänsäkään tohon laitteeseen, niin jää vähän semmoseksi vähän mietittäväksi kans. Ai, tässä oli moleksi. Mä oikeasti katsoin, tuolla on kamera, mä oikeasti katsoin tota, enkä huomannut tätä jumalatonta päätä tossa. No, yrittäkää ymmärtää, mä olin juuri jäänyt työttömäksi ja mä en oo nukkunut kauhean hyvin ja mua on masentanut kaikkea, mä yritän päästä takaisin tähän hommaan käsiksi. Mutta, semmonen. Sitten katsotaan sitä konetta. Eli, tässä on nyt sitten tämä sysimusta kone. Mä tiedän, tässä ei ole paljon mitään kiinni. Mä oon purkanut se ja heittänyt se tähän ja mä asensin tänne tuon. Ja sielläkin on vielä. Nonni, hyvä. Eli idea olisi tehdä tästä kone. Iso kone. Ja mulla on täällä siellä on tommonen, mikä jäi silloin keske, ne on vaan ne rumut heitetty tonne hyllyyn. Niin tämä täytyy saada nyt sitten sillä, että se olisi ihan käyvä kone. Et ainoa, mikä tässä on nyt ongelma, on se, että tässä vehkeessä ei ole lainkaan niin toi virtanappi. Mutta mä mietin, että jos se laittaisi tuohon resetti-nappiin, sama kai se, missä käymään laittaa. Ja tuossa on sitten joku, se on se ledi vai? Mikähän toi mahtaa olla? Tuskipa siinä mitä HD-nollausta. Oli hauskaa taas. Mut joo. Eli sama juttu kuin viimeksi. Mä laitan tosta kameraa ja te näette sit sellaisena toi timelapsina. Mä saatan selittää nyt aluksi vähän jotain, koska mä tehdään se mikä viimeksi. Eli mä sovittelen osia vähän ja kattelen millainen menee. Ja sit siitä tulee sit timelapsia, kun mä rupean varsinaisesti kasaamaan sitä. Eli otetaan toista kuvakulmaa, että päästään alkuun. Olemme tässä vaiheessa. Mulla on kone nyt pöydällä. Te näette sen sieltä hienosta kamerasta taas kaiken. Valo ei ole kyllä kauhean hyvä. Mä yritän tehdä sillä jotain muuta. Eli me iskemme kiinni. Esimerkiksi täällä on... Mikäs tää mahtaa olla? Täällä on Soundblasterin äänikortti. Saatetaan pistääkin, se riippuu jo kuinka paljon näytöohjelmat vie tilaa. Mutta, ja mä tiedän, että toi
Hetkinen, missä se on? Tuossa. Toi valo nyt häiritsee, mutta tarkoitus onkin, että se häiritsee vaan sen aikaa, kun mä selitän nämä. Me pistämme sinne Asuksen wifi-kortin. Kovin mielellään. Mä tiedän, että mä en selitä hirveästi numeroittasa. Me pistetään se vähän lisää tuulettimisaa. Siellä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tuuletinta tulee, luulis sen ilman vaihtuva. Mulle tuli tällainen Arctic Blue 850 wattinen virtalähde, me isketään se kiinni. Ja mulla on täällä 2 kappaletta R9280X:iä. Tämmösiä moholoja, lyödään ne kiinni ja rakennetaan. No, kone. Katsotaan, mitä se sitten myöhemmin tekee. Mä suunnittelin kyllä, että mä tekisin pienenlaista videoeditointilaitetta tai serveriä. Koska miksei. Mä katson, joo. 280X:iä molemmat. Ei näy nyt mitään huippuja, mut hei. Rakennetaan kuule. Tällainen vehe tällä kertaa. Sitten täällä on... Tämä jumalaton... Jumalattomasti painava emulevy tällä hetkellä. Täällä on 32 gigaa muistia ja noin 3 gigahertsia 8 ytimellä. Muistaakseni, tarkistetaan sitä sitten. Mutta nämä lyödään kiinni. Ja ensi alkuun täytyisi katsoa vähän, että nyt te näette vähän paremmin sieltä toisesta, mutta täytyisi katsoa, kun tää on sitten tämmönen johtohelvetti. Sitten täällä on kaikkea tämmöistä muuta, mikä on kytketty irti mistä. Onkohan se tuossa paneelissa ollut mielestä mitään. Eli täällä on tämmösiä mysteerijohtoja. Pari kappaletta, ne menee vissiin ton jonnekin. Se jää vähän nähtäväksi. Sitten täällä on nämä perus USB:t ja virta ja kaikkea muut, mistä ei ole mitään tietoakaan, että meneekö ne paikallensa vaiko ei. Mut siinäpä meillä on vähän selvitettävää. Ja tuo. Mä tiedän, se on nyt vähän tiellä. Saatana, meinas kamera kaatu. Mulla ei tuolla kameralla vielä mitään varsinaista paikkaa. Mä yritän saada tähän yläpuolella vähän paremman valo, koska toi on ihan tosi huono tässä hommassa. Kestäkää se nyt. Please. Täällä on taas joku tämmönen yllärijohto, mistä ei tiedä yhtään mikä se on. Mä täytyy ottaa vähän selvää, mitä nää niinku kaikki on. Ahaa, okei, tossa on anturi. Selvä, okei. Tää on siis semmonen, mä oon saanut ilmatteeksi tän kotelon. Tässä ei ole mitään tuulettimia, ei yhtään mitään. Ja mähän ostin erikseen nää. Nää on Arctic F12. Nää kaikki tuulettimet, mä ostin ne tähän. Ja sit on virtalähteen. Ainoa mikä mä oon tässä nyt kismittää se, että tää on black. Että tästä ei niinku, te ette tuu näkee yhtään mitään, mitä mä teen. Voi olla, että mä lisään jossain vaiheessa valoa, mutta en nyt. Koska mä nyt aloitin jo saatana tämän. Mutta joo, eikä tässä mitään, mä rupeen kasaamaan. Ja mä teen jonkun väliraportin sitten, mutta te näette nyt sieltä sitten, kun lyödään kuulkaa. Palikkaa paikallensa, mutta ensiksi tehdään sellainen pieni, mikä kannattaa aina, niin semmonen suvittelu. Eli luulis nyt, että tämä ei ole mikään se, mikä me tehtiin se hyylepakkardi, niin tämä luulis menevä paikallensa. Katotaas. Se meni siihen ihan kivasti, joo. Ja tuo... Sit kun tää... Oi jumala, hema mä vihaan johtoi välillä. Sit miksi tämä tulee täältä? Tässä on nyt niinku mitään järkeä. Mä tiedän, että kaapelimanekerointi on joillain verissä ja se on niinku niin hieno juttu. Mä en sitä hallitse. Mä en yleensä tee mitään RGB-helvettejä. Mä teen vaan koneita. Mutta tässäkin meinaan tehdä sellaisen jutun, että me laitetaan itse asiassa tähän ledinauhat. Ihan vaan koskaan. Miksei. Mutta ensiksi.
Eli tämän pirun pitäisi sopia sit niin paljon kuin siihen. Joo, ja silloin tuulettimiin niin paljon ympäriltä näette sieltä. Siinä on niin paljon tuuletin ympärille, että kyllä kestää. Sit nämä jumalattomat kikkareet. Älä nyt sano, että ei sovittaa. Tekee tiukkaa. Saanko mä... Kyllä, nää sovitetaan tän. Tai kun mä otan tremeliin ja teen näillä tilaa. Se meni siihen. Mä voin sanoa, että ei sit ihan liikaa jäänyt tilaa. Ja nää vaatii ihan älyttömästi virtaa. Mun täytyy vähän katsoa tota virtalähdet nyt, että saaks mä edes tehtyä tällä... Kehitettyä tällä vehkeellä niin paljon boveri, että se pysyy mukana tässä hommassa. Mä voin sanoa, että 100 kaapelia asentaminen tulee olla yhtä persereikää. Nyt tässä näin heti. Ja sit toi toinen tulee sit sen verran, kun se tulee sit niinku toho. No, mä voin sanoa, että ei tähän ainakaan asenneta... tähän ei ainakaan asennella toi... Minkään taivaallista äänikorttia, koska nämä näytöohjaajahirviöt vie kaiken tila. Mutta, pistänkö mä äänikortin vai 2 näytöohjaajaa? Ei ole mikään vaikea valinta. Ei ole. Ne on 2 näytöohjaajaa tai ei mitään. Mutta, sitten on semmoinen ongelma, että... Tämä kikkari pitäisi sopii periaatteessa sitten... Se menee toho. Niin, tää tulee olemaan siis niin tiivis paketti, että ei niinku mitään määrää eikä järkeä. Mut sit taas... Sen HP:n jälkeen mä voin sanoa, että tämmönen kaikki on todella helppoa. Joo. Ei kai siinä oot mikään muu sit, kun ruvet vaan iskemään kines. Kyl mä sit ratkon näitä loppujongelmia tässä sitten. Kuten esimerkiksi sitä, että mistä mä... Tos menee emolle. Oikee söpö. Tos on 4+ pinninen. Se menee tonne. Oikee söpö. Sitten tässä on yhdelle. Mulla on yhdelle näytönohjaimella tässä sitten niinku paikka. Mm-hmm. Eli siis mä edun hakee nyt, ja tähän ei saa vaihdettua kaapeleita, niin mä edun tekee vähän muutoksia tuohon virtalähteeseen, että mä saan kaiken menemään. No, se on sen murhe. Hei, mitä, ruvetaan kasa.
laite on valmis. Nyt on ledit kaikki kunnossa. Tää yläosa mä tein vähän erilaiseksi. Nyt se on tuonne mystisemmän näköinen ja kivemman näköinen. Katso täällä. Ja se valo näkyy nyt täällä hienosti tonne sisälle ja kaikki toimii. Windows 10 on asennettu ja tämä on nyt sitten 8 ytimen 3,5 gigahertsin kone, missä on 32 gigaa muistia. Ja Crossfireissa parit Radeonin näytöohjaimet. Just sopiva työkoneeksi. Että tällainen projekti, ja otetaan vielä vähän kuvaa musiikin kerran vähän. Mä vähän pimennän huonetta, niin näette nuo valot paremmin. Se koneentekovideo oli siinä, ja minä kiitän seurastanne. Nähdään tulevissa videoissa. Seuraavaksi on vuorossa erilaisempi kone. On vuorossa tällainen, ja se tulee olemaan tehty sitten niin kieliposkella kuin vähänkin verrattuna näihin muihin, ja vähän helpompi. Mutta minä kiitän seurastanne. Tilatkaa kanava. Jättäkää kommenttia ja nähdään tulevissa videoissa.